Thank you.
sono lontanati da quella sola e vanno per questi mesi su nuova e questa tratta la causa stessa. Mi è santa la mia madre di tutta con corrano di un'altra malattia per la soffetta a me, più malattia la mia maestra. Se ne avrà un buon raccorso. Cugna la tua per immaginare vale la bella vuole che fa più di terzo. Se fosse mai così da fare il caso mentale anche se da cosa si sanno suo versante raccorso. Con esistente da suomen rakkauksena taustalla olisi teosana rakata, eli yhdistää kaksi venettä jonkinlaisella välirakkaudella yhteen. Rakkaus on siis jonkinlainen liittosuhde henkisesti ja avioitusajattelun on myös fyysistä yhteyttä, että heistä tulee yksi ihminen kuin vapahtaja on sanottu. Rakkaudesta voi myös sanoa, että se on ristimuotoinen. Siihen liittyy jo kymmenen käskytin perusteella kohti suoraan suuntautuvan yhteydessä ja vaara suoraan lähimmäisen suuntautuvan yhteydessä. Synti rikkoo tuon yhteyden. Sen takia Herralle ja vapahtajalle kuuri ristivät elämän teki ehdollisesti tuon ristin muotoisen yhteyden. Hiljennymme synnin tunnustuksen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Sinun kohdata ristisi äärellä, mihin me tunnustamme kaiken synnin rikkomuksen syyllisyyden, joka painaa meitä. Taivaan Isä, kuule meidän synnin tunnustuksen. Tätä kaikkea pyydämme Jeesuksen sovittaminen tähden vankeessa. Jeesus Kristus on antanut seurakunnalle taivasten valtakunnan avaimen ja sanonut, jolle te annatte synnit anteeksi, hänelle ovat anteeksi annettu. Sen tähden saa uskoa, että synnin parasta, joka julistanut Jumalan anteeksi. Isän pojan thank you.
Vapahtajamme Jeesus Kristus on. Sinä sovitit syntimme, jotta vapautuisimme syyllisyydestä ja saisimme voiman elää. Rukoilemme sinua, kiinnitämme tuntasi itseesi. Täytä meidät läsnäolomasi, ettei turmeltunut luoltamme hallitsisi meitä, vaan eläisimme henkisi johtamina. Kuule meitä, Herra Jeesus, joka elää ja hallitsee, Isänä Pyhänkin kanssa, aina ikuisesti.
näyttelyä ja huomannut, miten hyvän vastauksen Jeesus Sadukeuksille antoi. Hän tuli nyt Jeesuksen luo ja kysyi, mikä käsky on kaikkein tärkein. Jeesus vastasi, tärkein on tämä. Kuule, Israel, Herra, meidän Jumala, on ainoa Herra. Rakasta Herraa, Jumalaasi, koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi ja koko voimallasi. Toinen on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näitä suurempaa käskyä ei ole. Lainopettaja sanoi hänelle, oikein opettaja, totta puhuit, kun sanoit, että Herra on ainoa Jumala, ei ole muita kuin hän. Ja kun rakastaa häntä koko sydämestään, kaikella ymmärryksellään ja kaikella voimallaan, ja rakastaa lähimmäistään niin kuin itseään, se on enemmän kuin polttouhrit ja kaikki muut uhrit. Jeesus näki, että hän vastasi viisaasti ja sanoi hänelle, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Tämä on pyhä evankeli. Ylistys sinulle, Kristus. Rakkauden kaksoiskäskyssä kiteytyy, tai tarkemmin täyttyy, Jumalan lain henki. Usein kuulemme synnin päästön yhteydessä Jumalan palveluksessa sanat. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Jumala on rakkaus, mutta rakkaus ei ole Jumala. Tässä kohti joudumme Jeesuksen ilmoittaman käskyn kanssa juurikin asian ytimeen miettimään, mitä on rakkaus. Se on tahtoa, toimintaa ja tunteita. Rakkaus on tunteista väkevä. Mutta voidaanko tuota osaksikaan toteuttaa, ellei ole usko? Ajallisessa ajassa me kiinnymme helposti maallisiin haaveisiin ja unelmiin. Tavoittelemme niitä hintaan millä hyvänsä periaatteella. Tällä tavalla teemme ajallisesta maallisen asioista itsellemme epäjumalan palveluskohteita. On hyvä muistaa maallisia ihanteita tavoitellessa Johanneksen evankeliumin kohta 14.27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Profeetat ovat meille kristityille opettaneet ilmeisen selkeästi Raamatun teksteissä, että mitä tarkoittaa tie, totuus ja elämä, Jeesus Kristus. Päivittäin me kuitenkin horjamme tuolta polulta väärin teille. Sellaisia me ihmiset olemme, koska perisynti on meidän ottanut hallintaansa sen johdosta, että Edenissä otettiin väärästä omenapuusta ja syötiin. Jumalan rakkaus kuitenkin on väkevämpi kuin kuolema. Jumala on rakkaus Jeesuksessa, Kristuksessa, kertakaikkisessa uhrissa. Meidän tulisi joka päivä kysyä itseltämme ristiriitatilanteessa, mitä Jeesus Kristus sanoisi tässä tilanteessa. Eikä se haittaisi, vaikka kysyisimme hetkellä, jolloin meillä menee hyvin, osoittaisimme silloin luojalle kiitosta, armosta. Tämä siksi, koska me olemme Jumalan johdatuksessa,
Vaikka luulemmekin, että me itse voimme täyttää ja hallita elämän täydellisesti. Jeesus antoi meille vuorisaarnassaan 10 käskyä. Ne ovat meille huoneen taulun sääntöjä, joita meidän tulisi noudattaa, mutta kun emme voi. Sen sijaan uskoa me voimme, ja Pyhä Henki antaa meille siihen tarvittavan voiman. On lahjoja, jotka eivät ole ikuisesti pysyneet, mutta sitä vastoin usko, toivo ja etenkin rakkaus tulevat pysymään aina. Paavali opetti Korinton seurakunnalle rakkauden merkitystä, ja hän korosti, että hengelliset lahjat ovat arvottomia, jos rakkaus puuttuu. Kauneinkin kieli tai kielenkäyttö on kuin yksi toikkoista ääntä, ellei siihen sisälly rakkautta. Paavali kirjoittaa rakkaudesta minä muodossa, eli hän ei vaadi muita rakastamaan itseään, vaan hänen tulee rakastaa heitä, Korinton uskoaisia. Ensimmäisessä korintolaisen kirjeen 13. luvun mukaan rakkauteen kuuluvat nämä 7 piirrettä: kärsivällisyys, lempeys, iloitseminen totuuden voittaessa, kaiken kestäminen, kaiken uskominen, kaikessa toivominen, kaikessa kärsiminen. Sen sijaan rakkauteen eivät kuulu 9 seuraavaa piirrettä: kateus, kerskaus, pöyhkeys, sopimaton käytös, omansa etsiminen, katkeroituminen, kärsimänsä pahan muisteleminen, vääryydestä iloitseminen ja rakkauden loppuminen. Meidän tulee muistaa Jeesuksen opetuksessa johtava periaate anteeksi antamisesta. Se on tärkeä jumalisuuden osa-alue. Sillä jos me emme anna lähimmäisille anteeksi, ei Jumalakaan anna meille anteeksi. Sen tähden meidän ei pidä tuomita lähimmäisiä, koska sillä, mitä me mittaamme, sillä mitataan emme. Kaikessa on jätettävä viimeinen sana Jumalan tehtäväksi. Ihmissuhteissa on elintärkeää anteeksi antaminen, sekä tietenkin anteeksi pyytäminen. Näin toimessamme osoitamme säyseyttä ja lempeyttä lähimmäistä kohtaan, jolla tunnustamme rikkomuksemme ja haluamme lisätä luottamusta sovintokumppanille. Se, pystymmekö antamaan anteeksi aidosti meitä vastaan rikkoneille, on paljon väitelty aihe. Joka tapauksessa elämämme myrskyissä usko Jeesuksen Kristuksen oppilaana umpeuttaa meidän monetkin arvet. Herra on armollinen, hän antaa anteeksi, hän täyttää hengellä, hän parantaa sairauksistamme synneistä ja hän on meidän uskovien kanssa tänään. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksiantavaisia toinen toiselle, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Näinhän on kirjoitettu Efesolaiskirjeeseen. Jumalan armo, rakkaus ja hänen anteeksianto on meidän tunteiden ja kokemusmaailman yläpuolella. Perimmäisenä tavoitteena Jumalan suhteessamme on saada sielulle rauha. Matteus kirjoittaa evankeliumissa Jeesuksen sanoneen: tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskaudet, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielulle, sillä minun ikeni on sovellus ja minun kuormani on keveä. Meidän on siksi hyvä vaalia seurakuntayhteyttä. Siinä missä 2 tai 3 kokoontuu Kristuksen nimissä, siinä on vapahtajamme läsnä. Niin tänäänkin
saamme täällä kauniissa Kemijärven kirkossa jättää sydämemme taakat Kristuksen kannettavaksi. Anteeksi annamme. Tämähän on sitä Jumalan varjelevaa rakkautta meitä kohtaan. Jeesus on kanssamme silloinkin, kun olemme kokeneet pettymyksen hetkiä elämässä. Jumala on antanut ja hän antaa edelleen meille jokaiselle tarvittavan voiman jokaista päivää varten. Jumala luo uutta elämässään ja tänään saamme tehdä matkaa Jeesuksen, Kristuksen ja lahjavan uskauden ja toisten kanssa. Me haluamme auttaa ja rohkaista tuemme toisiamme niin kuin Jeesus meitä auttaa ja rohkaisee sanassaan. Olemme seurakuntana samaan Kristusruumiseen syntynyttä Jumalan perhettä, veljiä ja siskoja, siinä viinipuussa, jonka runko on itse Jeesus Kristus. Jeesus sanoi, minä olen totinen viinipuu, te olette oksa. Yhteenkuuluvuus on siis käsikosketeltava. Uskomme peruskallio on yksi yhteinen Jumala. Jeesuksessa, Kristuksessa ilmoitettu. Lisäksi olemme saman taivaan isän lapsia. Matkaamme samaan suureen taivaan kotiin luojan luokse takaisin tämän ajallisen elämän päätyttyä. Kun hiekka tiimalasissa on loppuun valunut, saamme siirtyä Herran luokse, Jumalan armon ja anteeksiantamuksen varassa. On hyvä elää. On tärkeää tiedostaa selkeästi anteeksi antamisen ja sovinnon välinen ero. Anteeksi antaminen liittyy vääryyttä kokeneen henkilön tahdon valintaan antaa rikkomus anteeksi. Sovintoon eli keskinäisten suhteiden ennallistamiseen tarvitaan kuitenkin anteeksi pyyntöä. Meille ihmispoloisille anteeksi pyytäminen ja antaminen ovat älyllisillä ja tunnetasolla tapahtuva prosessi. Kristittyinä ne molemmat ovat tulleet mahdolliseksi Jumalan anteeksiantamuksen kautta. Jo vanhan liiton aikana Jumala ilmaisi itsensä armollisena ja anteeksiantavana Jumalana. Kun Jumala ilmestyi Moosekselle, tämä huusi, Herra, Herra on laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen ja suuri armossaan. Sana Herra merkitsee Talmudin mukaan, minä olen armahtava Jumala, ennen kuin ihminen tekee syntiä, ja minä olen sama anteeksi antava ja armahtava Jumala senkin jälkeen, kun ihminen on tehnyt syntiä. Mitä muutosta tahansa täytyy tapahtua, täytyy sen tapahtua synnintekijän sydämessä, ei Jumalan olemuksessa. Hän on sama sen jälkeen, kun ihminen on tehnyt syntiä, aivan samalla lailla kuin ennen synnin tekemistä. Kukapa meistä ei tänään haluaisi kuulla päivän evankeliumin viimeisen lauseen Kristuksen sanan. Sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Syntisinä kristittyinä tänään voimme tunnustaa yhteisen apostolisen uskon tunnustuksen. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä. Syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulattiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaaseen, istuu Jumala, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhää henkeä. Pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.